Suomen pystykorva, Karjalan karhukoira ja Suomen ajokoira ovat suomalaisen metsästyskulttuurin ja jalostustyön aarteita. Harvassa ovat ne suomalaiset metsästäjät, jotka eivät ole koskaan metsästäneet Suomen ajokoiran kanssa. Onhan Suomen ajokoira kautta aikaan yksi suosituimmista koiraroduistamme ja jänis yksi tavoitelluimmista saaliseläimistämme. Metsäjänis on ajokoiralla mielekäs ajatettava. Jänis jää yleensä pyörimään kohtalaisen pienille alueille, eikä kovin herkästi pujahda kivenkoloon tai ladon alle piiloon. Jäniksen metsästyksen suosion salaisuutena on pitkä pyyntikausi ja runsaslukuinen kanta. Ensimmäiset Suomen ajokoiran rotukuvaukset hahmoteltiin 1890-luvulla, mutta lopulliseen muotoonsa Suomen ajokoiran rotumääritelmä muotoutui 1930-luvulla. Suomen ajokoira on jalostettu juuri suomalaiseen maastoon ja pyyntikulttuurin sopivaksi. Rotu on suosittu myös muissa Pohjoismaissa ja maailmalla. Tässä elokuvassa seuraamme Heikin ja Penan jänisjahteja Padasjoen vesijaolla. No niin, nyt tultiin tällaisen yhden ison suon laitaan ja nyt on kyllä ylivoimaisesti syksyn parhaimpia keliä, että useampi kerta ollaan jo käyty ja jotain ajojakin saatu, mutta tosi useana aamuna on ollut edellisenä yönä kauhea vesisade, taikka sitten on ollut vesisade vielä silloin aamullakin päällä ja keli ei ole ollut mikään hyvä, mutta nyt on ihan viimeisen päälle. Katsotaan mitä alkaa tapahtua. Joo, meikäläisenhän metsästysharrastus on oikeastaan tullut verenperintönä. En tiedä lähtikö jo ensimmäinen kipinä siitä, itse on pikkusen hämärät muistikuvat, mutta isäukko sanoi, että mä olin kuukauden ikäinen rattaissa, kun me ammuttiin sen kanssa ensimmäinen jänis. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähtenyt niin pienestä kuin itse muistaa, niin mä oon mukana kulkenut sitkeästi. Ja isäukolla on ollut ajokoiria niin kauan kuin minä muistan, ainakin semmoisen 30 vuotta. Ja mä olin varmaan 11, niin ensimmäinen jänis tuli ammuttua ja laskettiin meitä omalta mettätieltä ajokoirat, se oli Sita ja Saija nimiset nartut. Toinen oli niin löysä, että ei tiennyt koska oli jänis ylhäällä ja toinen oli taas vähän ajotaidoton, mutta se oli aika kireeni. Sitten ties kun se rupesi ajamaan sen toisen kanssa, rupesi ääntä tulee, että nyt on jänis ylhäällä. Niin mentiin isäukon kanssa passiin ja molemmilla oli pyssyt siinä ja minä olin tietysti isän valvonnassa vielä silloin. No pari lenkkiä siinä ajo heitti meitä edessä ja sitten sieltä jänis tuli mettätietä myöten, laskettiin siihen liki ja jänis putosi sitten siihen meitin eteen ja koirat tuli kohta kaadolle. Joo, ja sitten niitäkin koirien kanssa kävi sitten silleen, että rupesi vähän riteerit nousee ja se meni tonne rannikolle sitten se läpilöysä koira ja muutaman viikon päästä ne soitti sieltä, että ei niillä ole koskaan niin hyvää ajokoiraa ollutkaan, että ne oli sille monta jänistä ampunut jo. Ja kyllähän se nyt silleen pelittikin, kun jäniksiä oli kauheasti, niin ainahan se jonkun liikkeelle saa, mutta kyllä melko herkkä musiikkikorva sai olla kyllä, että sen kuuli siitä, että onko se ylhäällä vai onko se yö jäljellä vielä. Täällä se on.
Uleko iskä. Täällä on jänisnuri. Niin on se osun eikas laaki, niin se pyrähtyy 3 metrin päähän kattelee ja minä kannan äkkiä uutta paukkua piippuun ja läks juokseen vielä poispäin. Se oli just kun se pomppas mettään, niin vetäisin vielä heittolaakin, niin se putos siihen. Ja tää on poikani. Ja toinen oli niin kova hirvenajuri silloin, että kerrankin niin se ajoi niin kauan hirveä, että kun saatiin pannasta kiinni, niin taju lähti pois saman tien. Kyllä ne melkoinen kaksikko oli silloin, että onneksi on pikkusen koira parantunut sen jälkeen. Tuolta se tuli ja mä päästin sen kyllä lähelle, mutta ei meinannut tokenaa vaikka kuinka läjäyti. Mutta se tuli tuohon 3 metrin päähän, sitten se jäi seisoon, mä tiesin, että nyt teki kyllä jo kipeetä. Niin, se jäi tälleen, nää hoiperteli tälleen. Sitten se vielä meinas loikata mettään, niin ampusin heittolaakin, niin se tohon menin kattoon, niin siinä. Niin, mä kuulettiin. Niin, Hyvin. Komeeta vetoa. Hyvin ne toi sitä kyllä. No mikä? Tuossa on 400 metrin päässä meitin ajokoira hakemassa ja justiinsa tuli sieltä hirvet, mutta koira ei välitä mitään, niin kuin pitääkin. No niin, koira tuossa joutui aikalenkit tekemään ennen kuin yöjälki löytyi ja tehtiin vanha konsti, pistettiin makkaratule pystyyn, niin eiköhän se kohta sieltä kiljasi. Nyt on makkarat syöty ja teet juotu ja meinattu, että kyllä kohta pitäisi lähteä. Koira on tunnin verran ollut yöjäljellä. Nyt kiljasi äsken persen lähö ja ruvetaan kattelemaan mihinkä ajokaartaa. Joo, nyt tuntuu, että ajossa on varmaan ihan pikkainen jänistä. Antaa aina välillä oikein kunnon perselähdön ja sitten taas tekee paluuperää ja piilottelee. Niin varmaan on joku ihan myöhäinen syksypoikainen. Joo, äsken tuli ajo ihan liki meittiä, mutta koira näkyi jänistä ei. Jänis ei mene kuin 200 metriä kerralla ja taas paluuperät ja taas perselähtö. Aika semmoista pätkittäistä, mutta tietysti välillä on kiivastakin ajo.
Siinä jänis tuli meitit vähän yllätti, mutta koira on tuossa reilun 300 metrin päässä hukalla. Ja siitä se meni. Pikkusen on siinä ja tossa, että onko pataan pantavissa. Varmaan kun tultiin tämmöiseen korpipaikkaan, missä ei paljon olla käyty ajattamassa, niin vaikka jänis on ihmeen hyvän kokonen, niin silti käyttäytyy kuin ihan pian poikan, että menee ihan 200 metriä vaan ja taas kauhea perselähtö ja taas paluu perään, sama homma jatkuu koko ajan. Tuossa jänis heitti ekaksi tosi pientä lenkkiä, antoi koiraa pitää lähellä, mutta nyt kun päästiin justiin tähän hyvään passipaikkaan, missä kerran nähtiinkin jänis, niin nyt se sitten otti ritolat ja tonne lähimmälle tielle ja alkoi tie maittaa. Koirien tasohan nyt on ollut, se on ollut hyvinkin vaihtelevaa, että joskus on ollut vähän huonompia ja joskus on ollut parempia ja munkin aikana meillä on varmaan ollut sellainen vajaa 10 ajokoiraa ja vajaa 10 vuotta sitten aloitettiin tää koetoiminta ja mikä on sitten vienyt mukanaan ja jonkinnäköistä menestystä on tullut siinäkin. Ja sitten nyt mulla on ollut pari omaa ajokoiraa. Ensimmäinen ei ollut mikään kauhean häppöinen, mutta nyt tää mikä Vilmilläkin esiintyy, niin tää on jo sitten sen verran hyvä, että kehtaa tässä Vilmilläkin näyttää. Jänis tuli ja koira ihan perseessä kiinni, mutta sen verta oli paljon matkaa eikä se suostunut pysähtyä vaikka vihelsi, että jätin ampuamatta.
Monta kertaa on vierestä mennyt, mutta vielä ei päästy ampuamaan, mutta ihan jännittävää, mukavaa on kuulla hyvää ajoakin ja katsella, kun jänis loikkii koiraa karkuun. Joo, nyt meni ajo tonne toiselle tielle ja nyt tuntuu kyllä, että niin paha paluuperät teki, että koira ei pysty niitä selvittämään. Että varmaan lopullinen hukka tuli, mutta katsotaan nyt vielä ennen kuin saadaan koira kiinni, että mitä tapahtuu. Hyvä. Hienosti niin. Oli hyvä. Joo, nyt saatiin koira kiinni. Ei saatu kaatoa, mutta hyvä ajo oli ja useampi näkötilanne. Ja ihan jännittävä pätkä oli, että nyt mennään hakemaan uudet eväät. Ei muuta kuin haet pupu pois vaan. Paha pois. Hyvä. Sinne. Nyt on itsenäisyyspäivä ja Suomi täyttää 100 vuotta ja tultiin perinteiseen jänisjahtiin. Ja eilen oli oikeastaan vielä musta maa ja illalla pudotteli muutaman sentin lunta ja tänään aamulla jatko vielä vähän. Ja katsotaan kuinka jänis on oikein liikkunut ja kuinka äkkiä löytyy. Äsken laskettiin koira irti ja käveltiin vähän tuohon mettään, niin huomattiin, että siinähän olikin iltaöinen jälki. Ja koira lähti nyt sitä perkaa ja se on tuo 350 metrin päässä. Junkaa sitä ja katsotaan kuinka pitkälle tarvitsee mennä, että kiljahtaa. No niin, ei kauvaa mennyt, niin 400 metrin päästä, niin nyt kiljas ajo. Olisiko hakenut jonkun, ei 15 minuuttia kauempaa aina. Ruvetaan kattelemaan mihinkä päin kääntää. Joo, nyt kun ajo kiljas, niin ei ole yleensä ollut tapana, että ruvetaan heti pyssyjä kolisteleen tuolta auton perästä. Että antaa nyt ainakin semmoisen tunteroisen ajaa ennen kuin ruvetaan passittaa. Ja monasti se onkin paljon helpompi, että kun annetaan pikkusen aikaa ajaa ja nähdään missä se pyörii, niin sitten hakeutua siihen passipaikkaan, mistä se jänis on jo useamman kerran kulkenut. Niin siitä sen melkein sitten saa kopattua. Nyt on ajo semmoisen vajaa puolisen tuntia kulkenut ja tuohon vajaan kilometrin päähän toiselle tielle, niin on jäänyt pyöriä ja molemmin puolin sitä hyppelehtii jänis nytten, niin lähdetään melkein sinne autolla lähestyy, jos ei kohta rupee tänne päin kaartaa. No niin, nyt ajo on tuossa 700 metrin päässä ja se on molemmin puolin tätä mettätietä tuossa hypeskellä. Mennään vähän lähemmäs ajoon. Mennään katsoa, jos nähtäis jänistä. Tuli äsken mieleen, että kai se pari paukkuakin tarvitsee mukaan ottaa, vaikka vaan vielä kattoo mennäänkin, mutta kun pyssykin on mukana, niin unohtui panokset jo autoon. Nyt niitä sentään on taskussa jo.
toiseen suuntaan tieltä. Me oltiin 300 metrin päästä toisessa suunnassa, mutta jänis valkkas väärän suunnan. Meitistä kattoo. Joo, nyt tultiin pelipaikoille ja tiellä on nyt tällä hetkellä hukka. Tässä on jo useamman kerran ennen kuin kerettiin tänne, niin jänis käyttänyt tätä tietä. Ja nyt koira tuossa setvii, että mihinkä se nyt on hypännyt. Elikkä juu täältä mistä tää sininen tulee, täällä oli koira yöjäljellä ja tossa missä punainen vaihtui, siinä se alkoi ajamaan. Tässä se on nyt vajaan tunnin pyöritellyt, missä on tätä punaista syheröä. Ja tähän se jänis tulee vielä missä me ollaan, niin varmaan uudestaankin taas kun koira sen löytää. Se justiin meni 200 metriä tietä myöten ja koira hakee sitä tiehukkaa. Kohta rupee olemaan tunteroinen täynnä ja ihan sellaista kohtuullisen hyvää ajoa ollut, niin nyt voidaan ruveta laittamaan paukkuja piippuun ja kattelee, jos se sattuisi tulee hollille. Taidettiin justiinsa väärässä kohtaa vähän vaihtaa paikkaa ja jänis kävi tuossa alle 100 metrin päässä, mutta sitten teki paluuperät ja painoi taas pidemmälle, mutta eiköhän se sieltä taas kohta lenki heitä. Jänis meinasi tulla meittiä paahki. Ei kannattanut ruveta noin lähelle roiskiin.
Jänis tuli juu meittiin äsken pahkia. Teki varmaan pitkän paluuperän, mutta taas koira löyti ja hyvin on kannassakin, mutta kun homma jatkuu. Se on ihan hienoa päästä välillä kaataan komeeseen ajoon. Hyvä. Hyvä. Hienosti siinä se on. Hyvä. Hyvä oli. Hyvä ajo oli. Hyvä. Välillä täytyy suakin palkita niin. Hyvä. Oli tää silleen komea aamu. Suomen 100-vuotis itsenäisyyspäivä ja Suomen ajokoiralle pääsee jäniksen ampuu komeeseen ajoon, niin eihän tällaista päivää voisi paremmin juhlistaa. No niin. Mutta kun pupu pois. No niin. Joo toi pena mikä tuo mettäs nyt hakee jänistä, niin se on mun toinen. Ihan niinku oma ajokoira. Mulla oli 07 syntynyt ensimmäinen minkä mä otin ja sekin oli ihan kovista suvusta, mutta kun ei niistä kaikista tuu ajavia koiria eikä tullut sitten siitäkään ja se oli mulla muutaman vuoden ja sitten se annettiin kotokoiraksi muualle ja sitten no Poltehan on ollut kova vaan uuteen koiraan, että saisi ihan pelittävänkin jäniskoiran ja sitten tuli toi Pentti mulle, Kanuunan Pentti ja se on 011 syntynyt. Elikkä se on nytten 6-vuotias täyttää 7 nyt seuraavana keväänä. Sen kanssa hommat lähti niinku muillakin pennuilla, eka vähän peruskoulutusta ja sellaista ja sitten ekana syksynä mettään ja se sai kyllä heti
ekana syksynäkin niin ihan kohtuullisia ajoja, mutta ensimmäisenä syksynä ei tullut kaatoa ja sitten toisena syksynä se taas, olikohan se ensimmäinen jäniksen metsästyspäivä, niin mä saan aika pitkään ajoon sille jo kaadonkin ja ajot rupes siitä sitten kyllä paranee mutta toi hakupuoli sillä oli aika onneton 2-3 ensimmäistä vuotta. Se ei ollut mikään kovin kaksinen, mutta sekin on ruvennut nytten sitten paranee sillä vanhemmiten jo, että kylmähakukin on jo pikkusen parempaa. Niin. Tuossa toisen ja kolmannen vuoden välissä, niin siinä sillä kävi semmoinen pieni notkahdus, että se ollut vähän sellainen, meillä on ennenkin käynyt koirilla, vaikka eka on hyvä alku ja sitten näyttää, että kyllä että tästähän tulee pirun hyvä koira, niin sitten on kuitenkin ollut joku syksy semmoinen, että se onkin surkeampi, mutta onneksi siitä sitten taas palautui. Kokeissahan sitten on käytetty 15 kertaa. Ja sen verran silloin ykkösiä kasassa, että se olisi nyt vaan käyttövalion arvoa. Tai se olisi käyttövalio, kun vaan hakisi sen arvon tuolta Kennelliitosta. Niin 4 ykköstä, 2 sulalta ja 2 lumelta silloin nyt kasassa. No niin, tossa tuli aamulla Hollolasta yksi kaveri mun kanssa jänisjahtiin ja nyt koira lähti hakemaan tuohon mettään ja vähän sen näköistä me nähtiin se tuossa kalliolla äsken, että sillä voi olla ehkä yöjälki jo työskentelyssä ja katsotaan mitä tapahtuu. Koira selvitti tuossa aikansa tuossa kallion päällä ja nyt voi olla, että se siitä löyti siitä jälkisyherrystä ehkä jotain selvyyttä. Katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä sillä joku jälki tuolla koiralla on. Kyllä se hakee. Niin, juu. Jep. Katsotaan, kyllä siinä jotain tapahtuu. Hyvä, moro. Kohtasi ajo vinkaskin ja siinä ensimmäinen tunti vähän annettiin, että antaa ajaa vaan ja katsotaan missä jänis liikkuu. Ja sitten meinattiin, että mennään passiin ja pistetään pupu nurin, mutta sehän ei ollutkaan niin helppoa. Mutta äsken sitten lukuiste oli näköhavaintoa ja hyvää ajoa siinä välissä, mutta äsken pääsi sitten kaveri ampuu yli 4 tunnin ajoon, niin päivä päättyi hyvin.
Tämmönen sieltä tuli. Hyvä pena. Hyvä. Se on varmaan joku kesäinen poikainen. Niin varmaan. Taisi olla yli 4 tunnin ajo. Kyllä. Joo, yleensähän tuo meitin perusjahtipäivä on semmonen, että meillä on sellaisia semmoinen pien porukka, muutama äijä, kuka koska kerkeekin. Ja aamulla yleensä aika aikaisinkin lähdetään, useasti on pimeätäkin ja lähdetään mettään ja koira irti ja höpötellään ja turistellaan siinä. Ei semmoista ressiä oteta, yleensä annetaan koira hakee. Eikä vaikka olisi lumikelikin, niin harvoin nyt kuitenkaan ajetaan valmiita jälkiä, että se koira saa sitten hakea sen jäniksen. Ja ajo kun lähtee, niin ei yleensä olla ensimmäisenä pyssyn varressa kiinni ja ampuamassa sitä jänistä. Ja ainakin puoli tuntia, mutta mieluummin sen tunnin saisi ajaa. Ja sitten ruvetaan, jos ei ole makkaran syöti kesken, niin passittaa. Ja joskus jänis tulee ja toisinaan sitten taas ei, mutta kyllähän se tietysti tuppaa vähän niinkin ole, että jos koira on vaan kunnossa ja 2-3 miestä lähtee ihan kunnolla sitä tohon passittaa, missä se ajo on pyörinyt, niin kyllähän se jänis melkein tuppaa sieltä sitten reppuun tulemaan. Mutta joskus on semmosia päiviä, että vaikka mullakin on yleensä aina pienpetojen takia haulikko autossa mukana, mutta monasti on silleen, että sitä vaikka ajo kulkisikin hyvin, niin ei siltikään ota koko päivänä. Varsinkin alkusyksystä, niin autosta poistantaa koiran ajaa vaan. Niin se on melkein sitä parasta musiikkia korville, että sit se jänis on ihan mukava ammuta, kun se on koira tehnyt jo kunnon työt, mutta jos se lyhköseen rääpäsyyn ammut, niin ei sitä oikein, ainakaan minä en nauti, eikä kyllä varmasti nauti koirakaan sitten. Tiet on semmoisessa kunnossa, että ei edes maasturilla pääse, niin nyt täytyy tehdä silleen, että jättää vähän tähän isomman mettätien varteen auto ja reput pykälään, niin kävellään vähän tonne mettempään ja löysätään sievasta koira irti. Tultiin tähän tervaskantotulille ja ei siinä tainnut mennä kuin 10 minuuttia, niin koira otti tosta jäniksen ja nytten ajaa tuolla 600 metrin päässä täyttää ajoa ja nytten paistellaan makkarat ja sitten katsotaan, josko osuisi jänis kohdalle. Pikkuhiljaa varmaan lähtee kääntää tänne makuupaikalleen päin. Ruvetaan kuuntelemaan. Lunta on pirusti puissa, että ajo ei kuulu kuin 400-500 metriä. Että nyt ei kuulu oikeastaan mitään. Että kuuluvaisuus on aika huono. Ajo kaartaa tänne näin. Joku 300 metriä matkaa, se on tuossa mettätien toisella puolella. Varmaan nähdään kohta jänis. Jänis kävi tuossa alle 100 metriä meitin selän takana tekemässä paluuperät. Varmaan kuuli kun turisteltiin tuossa.
Mutta kun syödään makkarat väliin. Joo, nyt on ajoa mennyt joku varmaan puoli tuntia, reilu 3 varttia. Ajoon tuo 800 metrin päässä nyt. Ja hyvin on kulkenut kyllä koko ajan. Ja mutta kun mennään kulkupaikalle vartoit, koska se tulee siitä uudestaan. Jänis otti nyt meitistä varmaan vähän kovemman karkon ja lähti kohti maantietä menemään. Katsotaan nyt, toivottavasti kääntyy sinne maantietä, ettei tarvitse mennä hakemaan koiraa pois. Nyt ajo kävi jo melkein maantiellä, mutta nyt näyttäisi, että olisi tehnyt jänis paluuperä pientä ennen maantietä. Toivottavasti nyt ajo lähtisi tulemaan tänne takaisin. Ei tarvitsisi sydän syrjällään mennä koiraa hakeen autojen välistä pois. Nyt lähti oikein kunnon persen lähtö. Äsken se oli siellä liki maantietä hukassa ja ihmeteltiin mikä on kun ei lähde, kun koira pyörii vaan. Mutta syy selvisikin siinä, että jänis koitti piilotella makuullaan siinä. Ihan siinä, mihinkä koira on lajanut ja nyt lähdettiin oikein kunnolla tulemaan. Tilanne oli semmoinen, että kepsistä katoin, että koira on tuossa 350 metrin päässä tulossa tuohon välitielle ja mä arvasin, että jänis varmaan tulee tänne noita vanhoja ajojälkiä. Kohta rupesi jo virkkuun tässä kuusikon välissä ja vihelsi ja jänis pysähtyi ja ampusin siihen ja sitten vielä paikkasin tähän varmuuden vuoksi toisen laakin. Tästähän se löytyi kuolleena. Jes. Joo. Se oli hyvä veto. Hyvä.
Hyvä. Äsken piti tuossa vähän kiirettä, kun kesken tulijana lähti ajo päälle ja tuossa pari tuntia vierähti passitellessa ja ajoa kuunnellessa. Ja sitten saatiin sitä jänisreppuun, niin tultiin vielä tähän makkaratulille nyt keretään paremmin paistelemaan. Paistellaan makkarat ja juodaan teet ennen kuin lähdetään kotiin.